Morjesta. Näkyykö ja kuuluuko? No kyllähän se. Kuuluu, näkyy ja kuukko puhuu. Kaikki menee siis erinomaisesti. Harvinaista kyllä. Joo, moro vaan kaikille. Mä oon Digis. Tervetuloa Suomistriimien lisenssipeli maratoniin. Ja täällä meikä pelaa Peter Jackson's King Kong The Official Game of the Movieta. Se on sen pelin virallinen nimi, ja se on siinä kannessa, se on siellä sivulla, se on joka paikassa, ja se nimi on paras. Mä saatoin ehkä ottaa sen pelin, tämän pelin vaan sen nimen takia, mutta en myönnä mitään. Wingnut. Assu. Siinähän se koko nimi onkin, aivan erinomainen. Mä tosiaan vielä kiitän paljon kaikkia, jotka humppadumpan vuoro oli tuossa paikkaamassa. Kiitoksia paljon Suomisupparille, My Hero Academioista ja sitten myös Dangolle noista Psycho Passeista. Oli erittäin hienoa, että pystyt tulemaan paikkaamaan. Ei se nimi ole paras kuin Peter Jackson's King Kong, The Official Game of the Movie. Ai niin joo, sori. Hyvä pointti. Terve vaan teille kaikille. Siellä se apina ärjyy. Peliä ne pitäisi olla ihan kunnossa, mutta jos niissä on jotain säädettävää, niin sanokaa heti ihmeessä. Pelataan tätä Xbox 360-versioa. Tää on semmonen peli, että tää julkaistiin ihan kaikille alustoille silloin, kun tää tuli. Tuli siis PS2, GameCube, alkuperäinen Xbox. PSP:llekin tuli oma versionsa. DS:lle tuli oma versionsa. PC:lle tää julkaistiin myös. Ja myös tää oli näitä 360 julkaisupelejäkin muistaakseni. Tää taitaa se paras versio näistä olla nykypäivänä pelata. PC-versio on myös ihan hyvä, joo, mutta ei mitään kärryä sen toimintaan saa miestä, niin mennään tällä. Tää on vähän helpompaa. Eiku, en mä tätä halua tehdä. Hyvä näkö. Play without saving. Mä kerran sen virheen tein ton Billy Hatcherin kanssa täällä aiemmin, niin jospa mä en nyt tekis samaa virhettä. Eikä mikäs... Tää voi olla vaikka ihan vaan... Missä on se P? Siellähän se on. Apina. Täydellistä. Perus A. Se on aina siellä niinku rankkien korkeampana. Mä en tiedä miksi se on mahdollista. Donkey Kongi, mutta missä Mario? Se on se... Pelaa tätä, että mun mielestä mun unla. Hyvä suhun. Niin, missä Mario? En tiedä. Onko Xbox-versio suomikäännöstä? Siis tässä 360-versiossa? Ei oo. Ainakaan mun mielestä. Tai sitten jos sen haluaa saada toimintaa, niin se pitää olla joku hyvin tietty... Tai en mä tiedä, tuolla additional languages, kautta onko. Oh, siellä on suomi! Jumalauta! On tässä! En mä miettinytkin, että tässä voisi olla suomikäännös. No, hyvä näkö, mehän otamme sen. Otamme sen ehdottomasti. Mä vaan pistin tää saman tien mä pistin tää vaan niinku menemään, kun tätä testasin pari päivästä, mutta on tässä suomitkin hyvä. Tännehän on kyllä siis suomitekstit, ja harmi kyllä Jack Blackia ei olla dubattu suomeksi. Hyväksyn nämä muutokset elämään. Jos joksella aikana kokeilin, niin oli suomeksi. Joo, tässäkin on ilmeisesti. Ohjaus, kuka tämän on ohjannut? Ai, se oli Peter Jackson, olinkin unohtanut tämän. Joo, ei sinä. Mutta eiköhän aloitella peliä. Asukse on muutettu, haluatko tallentanut? Kyllä haluan tallentaa. Älä sammuta konsoli. Just nyt tekis meidän hirveästi sammuttaa konsoli, mutta en mä taida. Pää oli munkin mielestä tosi hyvä. This is a head. Pelaa! Nyt sitä peliä. Ja nyt sitä copyright-syytöstä meille, koska... Koska tässä tulee En muista, onko tää ihan vaan tämän pelin... Hetkonen, minkä takia tää... Jätätti. Onko tämä softlock? Oliko tämä näin hyvin tämä? Mun konsoli kyllä yrrää ja hurraa, mutta muuten tämä ei ole lähtenyt käyntiin. Noniin, nyt se lähti käyntiin, hyvä. Tuossa pitää olla semmonen alkuvideo. Tosi kovalla. Ja tossa olisi pitänyt olla tosiaan alkuvideo, mikä niinku on, kertoo tämän leffan synopsiksen tähän asti, kun päästään tähän pisteeseen. Mutta se ei halunnut näyttää sitä meille.
Mikä toista ei haittaa, koska se on ollut vaan copyright-ongelmia mieleen. Joo, okei, okay, fine. Onko vähän vaan pelottaa? Tietenkin suuttanut koko pelin ajan, niin ei tule ongelmia vielä, kun keksitään audiovisuaaliselle puolelle. Niin, totta. Mutta ei tässä ollutkaan mitään ongelmia enää. Se äskönen olisi ollut semmonen, missä olisi leffan pätkiä ollut. Sikä pitikö tässä olla tunti leffaa. Ei sentään, se olisi ollut vaan pieniä pätkiä sitä leffasta tähän pisteeseen asti. Jos joku teistä ei tiedä King Kongin tarinaa, niin hävetkää. Ja se on ihan aito Jack Black vissiin tätä uusia äänirooleja, tai ihan uusia äänipätkiä tähän. Teikö pyytää digistä Xbox-kaveriksi, niin ei mua kannata pyytä. En mä siellä mitään muuta tee, kun pelaa yksin pelejä. Ei kestä suomen. No siis viimeksi pelasin englanniksi, niin lähti pyörimään, mutta suomen kielellä ei lähde. Nyt on kyllä klassikkopeli kyseessä. Mä oon ymmärtänyt, että tää on tosi hyvä. Mä en oo vähän kuin testaan tätä tässä aiemmin, mutta aina tää kiinnosti hirveän paljon. Harvinaisen hyvä lisenssipeliksi ymmärtääkseni. Vaikka ei siinä, mä oon tässä ymmärtänytkin ylipäänsä, kun mietit tätä maratonia ja pelejä, niin toki se pelejä on kyllä tosi paljon myös hyviä. Suurin osa on joo toki huonoja, mutta eikö suurin osa kaikista muistakin peleistä ole huono? Kinko kapa paunin ja kiipeä, sit se heittää tynrytä varjo, että pelastaa sen. Nonniin! Siinä oli koko juoni spoilattu. Kiitos vaan sukun. Siellä on muuten hyvä peli tota Raffessa, menkää ja osallistukaa. Mun sotin logo oikein vähän pelotti alussa. Ymmärrän. Siinä on logo, mikä iskee työntekijöidenkin siellä sydämeen pelko. Kallosaari, ladataan! Tässä periaatteessa ollaan Xbox Onelle ja Series Xlle takaperin sopiva. Onpa yllättävää. Onpa yllättävää. No ei varmaan ladata, kun just sanoi noin. Heti jäätään tähän latausruutuun. Skippaakohan tää nyt puolet peliä seuraavaa kohtaa varten? Ja nyt se muuten hei jääty kokonaan. Nyt se jääty kokonaan. Se on hardlocki. Se on vittu hardlocki. Yes, yes, yes. Tää lähtee hyvin käyntiin. Ai saakeli. Testasin vielä, että tää toimii tuossa pari päivää sitten, mutta eihän sitten tietenkään enää maratonia aikaa toimi. Joo, ei siinä. Hetki pienoinen menee, niin mä käyn kattoo. Olisiko tuolla konsolille tehty jotain? Pikku hetki. Nää on näitä. Maratonituuri. Jonkun pitää aina näitä tämmösiä teknisiä ongelmia kokea, ei tässä olisi muuten mitään mieltä tässäkään hommassa. Ehkä se olisi se suomen kieltä, ehkä se tykkää siitä, että mä en ihan huvikseni vaan, vaikka mä haluaisin pelata kyllä tämän suomeksi, niin testaanpa nyt, että jos mä pelaan tätä vaan englanniksi. Lähtekö se toimimaan? Kun siis sillä mä sain tämän pyörimään, ja jos sillä nyt on joku ongelma, että syystä tai toista se ei tykkää tosta että se sama paikka, mitä se koittaa napata näitä tiedostoja suomi-tekstejä varten, niin sen kanssa on jotain ongelmia. Mutta kun olisin tarvinnut kiintolevylle? En muuten oo. Sieltä tässä kanssa ottaa, että jos levyssä on naarmuja, jos tämä kiintolevylle, niin sittenhän se ratkaisee sen ongelman. Kun käyttönä mä tänään ostin tosiaan, niin voi olla, että on ongelmia sen kanssa. Mutta kun kauan sinä menee, että tämä asetaan kiinnolle, miten mä sillä aikaa teen? Kaikki pelejä voi asentaa. Ei voikaan joo, pitää katsoa, pystyykö tämän asentaa.
Mikä maratoni on semmoinen on, missä ei teknistä ongelmia vältyttäisi? Se ei ole maratoni ollenkaan. Tai jos on, niin se on epäonnistunut maratoni. Ongelmia ajan kanssa. Levyn lukuongelmia, eli ne varmaan muuttuu glitchfestiksi. Se varmaan päättää flipata itse. Apina, se olen minä. Load successful. Eli otan uudelleen. No niin, nyt tuli tää video. Hirveän näköinen muuten toi teksti mitä tässä käyttää. Mut nyt tuli se mistä puhuin. Et nyt tuli ne copyrightit. Thousands of actresses out of work in this city. Somewhere out there is a woman born to play this role. A woman who will journey into the heart of the Jack Black, puta legendista ja THPS 1+2. Miten ne sai tässä Jablinski Gamesin saivat tähän peliin? Aivan uskomatonta. En voi kehittääkään. Tiesittekö sä, että Jablinski Games teki musiikkia ja myös elokuvia? Eikö se olekaan vaan Let's Playa? Varmaan Deedin aikana meidän käsi katkeaa tällä turulla. Ei kun se poistetaan, sehän on Early Access-peli, niin se Early Access, sitä poistetaan vaan kokonaan ja sit se katoaa olemassa osta. Mutta jos se suomi-tekstien laittaminen nähtävästi vaikutti jotain. Eli pistetään Superin syyksi tää, niinku ihan tälleen reilusti. Pistetään vaan Superin syyksi nää tekniset ongelmat. Ei voi millään tavalla johtua minusta tai mun pelissä tai mistä. Ei, kaikki Superin syyksi. Tääkin tuntee apina, mutta apina tunne ketään. Tämmönen fiilis mulla oli jossain kohtaa mun elämässä. Kaikki ties mun nimeä, mä olin, kun vittu sinä olet. Niin kuin aivan oikeesti ihmiset tunsi, kuka mä oon, mutta mä en tunnu niitä ollenkaan. Se oli hämmentävä. Tätä harmi kyllä ei voi skipata, eli tää tämä kertoo sun opintoja näiti. Äsken me näemme tämän kohtauksen suomeksi, nyt me näemme sen englanninkielisä teksteillä, niin... Tää on vähän niinku englannin oppitunti. Mun mielestä skippasun yöräpsuttua. Mietin nyt, miksi sä edes haluaisit pelata videopeliä, kun voit kattoo sitä. Tuo on aivan totta. Miksi sä haluaisit tehdä yhtään mitään, kun voit katsoa, kun muut tekevät asioita? Mutta tää on vaan semmonen, että... On tälläkin varmaan speedrunnaajia, mutta tää on semmonen kohta, mikä speedrunnaajien painoja. En tiedä, voikohan tässä skipata kautas. Ei voi skipata. Armi. Soutakaa menee pojat, hyvää. Soutakkee. Tässähän tulee hiki niinku kattoessa jo ne. Uhuh. Okei, ja Kallosaari. Take two. Taisitteko se on niinku leffaviittaus? Se niinku kuvaa elokuvaa tässä. Tää on aika meta tää kyseinen leffa. Ja me pelataan peliä, missä kuvataan leffa, mikä perustuu elokuvaan, mikä myös perustuu elokuvaan. Tää on niinku, se on kerroksi, niinku sipuleissa. Jätees on kerroksi. Ja se kans perus, se on niinku elokuvasta kans tää juttu. Hey Jack, you gave us a fright. Wow. Uskomattomia grafiikoita. Eihän nyt ihmiset voi näyttää millään lailla tän realistisemmilta missään peleissä enää. On kun katsosin Naomi Wattsia oikeasti. Tykkäsin susta niin paljon Mulholland Drivessa. Tää olikin Skyrim. No joo, ehkä hieno. Mutta otan huomioon, tää on kuitenkin lisenssipeli vuodelta 2005. Milloin Skyrim tuli? 2011. Tää on hieno, kun tää
Jack Blackin hahmon vainnossa. Mä en pysty ole oikein olemaan... Mä siis pidän Jack Blackista ihan okosti. Se on ihan ok se, mitä se tekee. Vaikka mä oon tehnyt myös paljon huonoja juttuja. Mutta siis siinä on vähän semmoinen ongelma, että mä en pysty olemaan näkemättä sinä minä muodon kuin Jack Blackinä mikä mistä roolissa. Tässäkin mä vaan näen, että hei, se on Jack Black, joka on Jack Black. Että siis vaikea pystyä näkemään sitä missään tietyssä roolissa. Ihme, kun mä Jack Black, ei tainnut olla missään Shrekissä. Ei, mutta se oli Kung Fu Pandassa, itse asiassa Kung Fu Panda. Give me the weapon. Hienon näkön. Mipsu, varoituksen sana. Tässä on, mä en tiedä mihin, onko nää siellä rajoilla, mutta nää on niinku hämähäkkirapuja. Tämmösiä isoja hämähäkkirapuja, että nää on siellä rajalla. Niin, simmut kiinni. Mä en tiedä ihan, mitä sinä pidät näistä. Mut joo, tää on ensimmäisen persoonan räiskintä, lineaarinen räiskintäpeli pääasiassa. Mutta tällä myös päästään, tässä myös päästään pelaa sillä itse apinalla, sillä isolla kinkkikongilla. Niitä ei pelata ensimmäisen persoonan näkökulmasta, että ihan täysin pääset tuntemaan oloasi apinaksi. Mitä pelataan kolmannesta persoonasta. Ja siitä tää peli oikeastaan koostuu. Ja se, mikä tekee tästä aika jännän, on tää, kuten huomaat, että tässä ei ole mitään hoodia. Eikä tähtäin tekee mitään. Sä voit pistää sen tähtäimen päälle tosiaan, mutta tämähän on tämmönen immersiivisempi kokonaisuus ja kokemus, jossa pelaat sen ilman niitä. Tää on siinä mielessä aika kunnianhimoinen erikoinen lisenssi peliksi nimenomaan. Oon mä tätäkin pelannut vähän. Okei, hyvä. Ei tule aivan liian kammottavan yllätyksen. Toki koska mietin, että Jack Black on valkoinen, mutta Barry White on musta. No on ne asiat, mitkä valvottaa mua öisin leijon. Mä tunnen itseäni semmoinen persona-apinan. Emmekös me kaikki. Moro vaan oli yksi olio. Tää oli hauska muuta silloin, kun tää tuli ulos tuolla nätti aikana. Joo, kyllä, siis aivan ehdottomasti. Ja mä, siis vaikka mä nykyään voin vähän nauraskaa silleen, että miltä Jack Black näyttää tässä, niin olihan tää nyt, mä pystyn vieläkin niinku kuvittelemaan, kuinka hienon näköinen tää oli aikoinaan. Siinä ei oo niinku mitään sellaista, että ettekö mä pystyis niinku kuvittelemaan sitä, miten hienon näköinen tää oli. Mitä ihmettä? Kautta on minun. Hang on, Jack. I'm coming. Noni, hyvä. Pullumies, ilman tähdäntä pelaa räiskintää. Onneksi tässä on todennäköisesti aivan hyvinkin armollinen auto-aim. Eikä pitää olla 10 vuotta vanha jo. Tää on yli 10 vuotta vanha. Tää on 16 vuotta vanha. Tää tuli vuonna 2005. Samaan aikaan kuin se leffakin. Mistä puhujan ollaan? Onko kukaan kattonut sitä? Kun mä oon nähnyt vaan pätkiä. Katoin johonkin ehkä alusta puoleen väliin asti. Se tuli sun telkkarista ja se jäi kesken mulla. Ei silleen, että se olisi ollut varmasti hirveän huono, mutta se vaan jäi kesken. Monsters! No kuten näkyy, hyvin armollinen auto, ei. Tapa, ettei alkuperäisessä Doomiskaan ollut mitään tähtentä ja hyvin sitä pystyttiin pelloon. On nähnyt vaan se orkkiskongi. Sitä mä en oo itse kokonaan nähnyt itekään. Tai sitäkään nähnyt itekään kokonaan. Puhuminen on tänään vaikeet. Mut mä olen nähnyt sen Simpsonien Treehouse of Horror -jakson siitä, missä vaari kertoo tarinan King Kongista. Sen mä oon nähnyt. Eikö se oo sama asia käytännössä? Pysy pois. Ja tää Mipsu mopo rauhaan, se ei tykkää sun näköisistä tyypeistä. Ja Jack vain nauroi. Mitä kun mä puhunkaan Jackista, niin kun tästä hahmosta tässä, joka on Jack Blackin näyttelijänä, joka näyttelijä on Jack Black, niin Jackinä, vaikka mä itse olen Jack, niminen hahmo tässä pelissä, niin
Mikä tämän oikein nimi olikaan? Kertokaa joku, mikä ton Jack Blackin hahmon nimi on? Simpsonista oppii kaiken, mitä tarvii populaarikulttuurista. Kyllä, pitää paikkansa. Se oppii kaiken kaikesta, elävästä elämästäkin. Ja Dango voitti, onnittelut Dangolle. Samuel Maxin voitosta. Mä myös tykkään sitä, että Jack Blackin hahmo on vaan semmonen tyyppi, joka... Kaikilla on tämmönen yksi kaveri, jolla on aina kamera mukana joka paikassa. Kamera joka paikassa, se kuvaa tilanteessakin, missä ei pitäisi olla kamera kädessä kuvaamassa. Minne vittuun mä menen tänne? Mutta tässä tapauksessa on jotenkin koomisempaa, kun sillä on tämmönen vanhan ajan kamera, mitä se tuu veivaamaan hirveällä intensiteetillä ja kanniskella joka paikka, että se on jotenkin hienon näköistä. Oho, haulikko, nyt jo. Tähän on hyvä peli. Blackjack on se nimi. Aivan, joo, no, okei. Okay. Blackjack ja Monjack. Carl Denham. Mä tykkään leijonan vastauksesta enemmän. South Parkista oppii kaiken oikeasta maailmasta. No sieltäkin, sieltäkin. Piirretyt ovat opettaneet minulle kaiken. Se on vähän niinku tota... toi vanha Fantomas haastattelu tuolta tota... En muista oliko se tyyli Ilosaari Rockista ehkä. Missä... Fantomas on pääasiassa Mike Pattonin sooloprojekti. Mut sen soittaa myös Melvinsistä olevat kitaristi Buzz Osborne kitaraa. Niin tota, se on hyvä kun... Se haastattelee siinä niin kuin Buzz Osbornea, mutta onko kaikki ne kysymykset sitä bändistä on semmosia, että ne on vähän niin kuin tarjottu Mikeille vastattavaksi ja kommentoitavaksi. Mutta se henkilö, niin kuin, joka niin kuin, niin vastaa, on täysin eri henkilö kuin tämä Mike Patton, niin se on ihan viihdyttävä arvostelu. Ei viihdyttävä arvostelu, vaan viihdyttävä tämä haastattelu. Mutta se pointti, mikä mulla tässä oli se, että mä pidän hirveän paljon sitä kuin yksi kohta, missä tota, se haastattelija kysyy Basilta, että mistä kaikki niin kun ideat tulee. Että mä niin kun on kuullut, että niin kun, te teette niin kun esimerkiksi sarjakuviin perustuvia kappaleita ja semmoista kaikkea. Tai että Mike tekee sarjakuvan perustuvia levyjä ja kappaleita. Ja se oli vaan silleen, joo no Mike ei ole kauhean tämmönen... Sivistynyt tyyppi, että se on oikeastaan oppinut kaiken vaan ja ainoastaan näistä piirretyistä TV-sarjoista ja se ei ole kauhean terveellistä semmonen elämä, että niin kuin, se on oppinut kaiken sieltä ja se on aika hälyttävä. Niin joo. Olla oman elämänsä Mike Patton, niin olisin se aika hieno. Tämmönikästä oppiaarista on hyvä huumori, jos tietää mitä se ei ole. No mutta huumori on subjektiivista. Mitä on hyvä huumori, niin kuin vähän semmoista paha sanoa. Mun mielestä tähän muu huumorinta on aivan erinomaista, mutta teidän kaikkien muiden huumorit on tosi huono. Ja näin ajattelee joka ikinen ihminen itsestänsä. Se on tässä subjektiivista, mikä nyt on milloinkin hauska. Necropolis. Mutta tosiaan tässä on se noin puolitoista tuntia vielä aikaa, ja mä en tiedä milloin tässä ensimmäistä kertaa pääsee sille itse King Kongilla pelaamaan, niin voi hyvinkin olla, että tämän streamin aikana ikävä kyllä ei tulla näkemään muuta kuin tätä räiskintää tässä. Että toivon mukaan se teitä ei haittaa. Mutta tässä pääsee kyllä pelaamaan apinallakin. Vannon sen. Nyt jo ikävää huutomerkki hipit komentoa. Vain minun streamissä ne saa näitä kuulla, näitä ilosanomia. Onks mulla useampaa asetta tässä? Ei vissiin ole. Tässä laatikossa, tai tässä on näitä laatikoita, niin saisinko mä täältä uuden aseen? Jännä, että tässä tosiaan ei ole enempää näitä
ei ole enempää mahdollista pitää aseita, vaan yhtä kerrallaan, mutta tää on vähän niinku siihen ideaan, sen idea on toteutettu siihen perustuen. Pick up a bone. I got a bone to pick with you. Replace your weapon by a reloaded one. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Eikä tässä on vain yksi ase kerralla. Onhan sanonut, että sattuu olemaan laitettuja haulikoita, no niin kieltämättä. Vai olisi se ehkä ollut se lentokone, joka tuli ja tiputti noit tänne meren avuksi. Täytyyhän rajoitua arsenali vielä pidemmälle, aivan selvästi joo. Selvästi joo. We should be able to pass through here if we can clear the way. Light that spear. We can use it to burn the bushes and clear a path. Missäs täällä on Britney Spear? Anna se tänne, nainen! Anna se tänne! Tai anna se tänne! Jack Blacki, Black Jacki. Missä sinun huorasi ovat? Jotain puuttuu. Aa, se on tossa. Noni. On tosiaan ensimmäinen läpipelu mulla meneillä, että mä en ole aiemmin testannut. Kuuluu vaan, että tää on aika siisti tapaus, ne. Ai että, freimit tippuu nätistä. Niin, halusin tosiaan testata, millan tää on. Paljon siis hyviä lisenssipelejä olisi ollut, ja vähemmänkin hyviä, mitä olisi voinut testata ja katsoa, millaisia ne on, mutta tää on semmoinen kiinnostava onne. Vähän semmoinen, mikä tuntuu jäävän unholaan nykypäivänä tosi monella. Vaikka tää aikoinaan olikin ihan semmoinen hyvin myynyt tapaus. Semmoista isompaa multimedia kattausta. Miten olet voinut pidättäytyä tästä pelistä? Siis se on vaan se, kun... Oikeastaan se syy puhutti on siinä, että mä olen pitkään halunnut sen 360-version, ja sitä on ollut vaikea löytää. Nyt mulla se on, niin olen tyytyväinen. Unga bunga. Ja missä täällä on lisää noita... Kuulen tai ryömintää jossain, mä en näe niitä. Onks tää muuten se Earth Defense Force nyt? Vii saatana! Mutta tätä etin tosi pitkään tätä 36-versioon, niin sen takia osaltaan se jäi tää... Pukematta kuin PS2:lle ja muille konsoleille tätä löytäähän tosi helposti, mutta ei niin helposti 360:lle. Tai jos löytää, niin se on se Classics-versio, eli se semmoinen Platinum-julkaisutyyppinen, mikä 360:lle julkaistiin. Semmoinen uudelleen painos. Ja minä hänen semmoisia minun kokoelmaani ota. Heis! Heis! On liikaa öttiä se. Täällä on kaikkia kivoja. Tämä on Kaiferin listalla hyvistä lisenssipeleistä. Ei tähän sysipaska voisi olla siis. Jos tää on oikeesti ihan, mitä mä olin ymmärtänyt ja vähän pelannut, niin aivan viihdyttävä on. Ja tämmönen hämmästyttävän kunnianhimoinen. Siis se, ehkä se isoin juttu, mitä hyvissäkin lisenssipeleissä on ja puuttuu, on kunnianhimo. Mutta tässä sitä on todellakin. Mutta eipä sitä kunnianhimoa hirveästi ole aikaa niinku ilmaista ja toteuttaa, koska aikataulu on tiukka, mutta tämän kohdalla on onnistuttu tosi hyvin. Tämä on vähän erikoisempaa, mikä on erittäin hieno nähdä. On mulla tarpeeksi lehti. Tai mitä lehtiä? Löytyykö apua? Seiskaa? Sanoinko tätä ei ollut elokuvassa laskuri? Ei multa, koska mä en nähnyt sitä elokuvaa johonkin puoleen välin asti ja sitä on niin monta vuotta, että mä en muista oikeasti mitään muuta kuin sen, että ne menee laivalla saarelle, koska toi haluaa kuvata leffaa tää
Jack Blackin hahmo ja se vaan kuvaa kameraa ja obsessoituu tästä hänen työstänsä aivan niin kuin aivan liian pitkälle obsessoituu omasta työstänsä. Lisää syntejä. Jonkun niitä on tehtävä. Oho, siellähän on. Onko mä tommosen lemmiiksi? Ja sun värit siinä leffassa, minkä mä näen, ei ollut ihan väärin siis. No niinpä. Pilalla. Onkohan siinä tulevassa King Kong-pelissä ja Kalava pelaa sitten sunnuntaina, kun se on. Onkohan siinä värit? Jos on, niin pilalla. Kun pitää Kalava pelata se ilman värejä, niin sitten on Leijonakin tyytyväinen. Vaikka toki se on King Kong 2, niin. Voiko jatko-osassa jo olla värit? Mä toki veikkaan, että ei siinä jatko-osassakaan ollut värejä, kun siis King Kong-leffoihan on todella paljon tullut erilaisia. Ja nythän on tulossa uusi King Kong-leffo. Vai mihinkä se lasketaan? Onko tää niinku tää tuleva Godzilla vs. King Kong, niin onko se enemmän siis Godzilla-elokuva vai King Kong-elokuva, vai meneekö se niinku molempien franchisea alle? Samalla lailla kuin Alien vs. Predator-leffotkin meni. No joo, hyvin mä täällä pärjään. Onko ne hullu? No, siellä luikerteli. Kipe, niinpä, ei voi olla niin vaikea tästä. Hirveen vaikea näköistä jutun nyt. Sillä on joku korkkarikin kiit tuolla. Täällä jotain jänni. That's okay, I got enough magazines. No se on King Kong 2, niin ehkä se on jo värileffa aikana. Aivan, no sitä myös mietinkin, että ehkä se on. Mitä mieltä olet? Tehdäänkö me sillä? Joo, on tässä aika armoinen tää auto, ei. Mikä on kyllä ihan jees. Älä nyt likka mene edelle! Paljonko sulla on paukkuja? Riittävästi. Tämä myös tää paukusti, mutta mulla on lehtiä paljon. Löytyy seiskaa ja alibii ja kaikki hyvät löytyy. Moro vaan pullalle, mitä kuuluu? Mistä olis noita keihäitä? Olenko minä vain sokea vai? Mitä sä sanot? Vai saaks mun sulta itseasiassa keihä? Sulla on tuossa mun keihä. Yes, annapa mun sun keihäs. En mä halua uppoutua sun kauniisiin silmiin, vaan mä haluun sun keihää. Nainen. Kiitos. Kun sä katsoo tätä valoefektejäkin tässä, niin tästä huomaa, että kyllähän tätä aikoina oli tosi nätti ja hyvin tehty peli. Oho, se ajoi kypsää jo. Digis, vanha pyromaan. No, minun opinto-ohjaajani aikoinaan nimesi minut kyllä kirkon polttajaksi, että sinä nyt täysin väärässä ole. Voiko tuolla kurkkaa tätä upeaa leffapeliä? Erinomaisesti tulit, että jää ihmeessä paikaa, että täällä on paljonkin hyviä leffapelejä ja muitakin hyviä pelejä tulossa. Tässä on hyvä kattaus kaikin puolin tässä kyseessä maratonissa tiedossa. Kattaa kattoo, hei nopee. Mulla on kyllä, jos tää peli päättää vielä taas uudelleen kaatua ja aiheuttaa ongelmia, niin kopiotaan nyt puuta, että ei niin tapahtuisi. Mutta jos päätä tapahtuu tämmöstä, niin mä voin jatkaa tätä niin kuin Simpsonit-peli kaavaa varapeleinä. Ja päätä Simpsons gamea 360-pisellä. It's working. Now's our chance. Hurry. Okay, come on.
Mutta toivottavasti niin ei jouduta tekemään, niin pystytään pysymään ihan tämän pelin äärellä. The Scorpions! Onko taas muuten nämä muutkin näyttelijät samoja? Samoja kuin mitä tota on. Kun Jack Black nyt selvästi on Jack Black, joo, sen tunnistaa. Mutta onkohan Naomi Watts niin kuin kanssa tämän hahmon roolina ja se kuka ikinä näytteli kääntää Jackia, niin näytteleekö se kanssa sitä ja silleen? Koska se on aina kyllä plussaa, jos näitä löytyy. Ovat saaneet myös sen tähtikaartin mukaan. Voi jatkamaan näyttelyä. Another fire. We can't be alone on this island. We must be nearing some kind of settlement. It must be this way. I'm going. Look out, Ann. On varovainen siellä. Älä tipu. Gotta reload. Oho. Mä tuli yläkautta. Ois on ihan vaikea saa selvää, että mitä kautta noin tulee noin hirviöt. Mennään kauppaan ja syömään. Nähdään Illemalla. Kiitos etukäteen. Jes, ei mitään. Kiitoksia Mipsulle oikein paljon seurasta ja hyvää kauppareissua ja ruokailuhetkeä. Palallaan taas. Viimeistään huomenna sinun omalla vuorollasi. Suojaa mua matkalla pankki. Kyllä totta, tää ei niinku enää nykypäivänä oo varmaan mikään maailman parhaamman näköinen peli. Varmaan, no ei tää vaan oo. Mut kyllä tän tajua, että olihan tää aikoinaan hieno ja nätti. Ja se oli myös kyllä semmonen erilainen markkinoinnin juttu tässä, koska ainakin tän 36-version takakannes lukee silleen aika isollakin lukee, kun sillä on kuvia tämän pelistä kuvia, niin siellä lukee, että pictures of actual gameplay tai jotain vastaavaa. Et se kertoo jo jotain, jos niinku pelin takakannassa kerrotaan, että joo, nää kuvat mitä nähdään täällä, niin ne on oikeita pelikuvaa sitten. Muutenkin tälle oli kyllä kova markkinointi, että esimerkkinä se PS2-versio, sillähän tuli semmoinen Steelbook-erikoisversio. Mä en tiedä miten tarkalleen jotain siinä on mukana, mutta jotainhan siinä, jotain erikoista siinä on mukana vissiin. Mutta ainakin se Steelbook siinä on tulee mukana, niin on aika erikoista ja harvinaista, että joku lisenssipeli saa tollasen. Jotain anime-pelejä toki on, mitkä on saanut kanssa semmosia, mutta on ne silti harvemmassa kuin semmoset on silti harvemmassa kuin että joku muu edisessiin perustuva peli voisi saada erikoisversio. Vaikka ei siinä olehan tämä maratonissa vielä tuleva Nioh 2, onhan se löki erikoisversio ja sehän on lisenssipeli. Ainakin ilmeisesti. Tästä voidaan olla montaa mieltä, mutta jätetään hän sitten sille suhnanpuurolle. Keskustelu tästä asiasta. Esimerkiksi yksi vuoro pitää olla, missä kaikki päästään kinastelemaan ja väittelemään, että mitä tämä tekee tässä maratonissa? Ja sitten on näitä hienoja tapauksia, me tullaan näkemään seuraavaksi vuorossa pelissä Little Nemossa, että aika moni kyllä tietää, että se perustuu lisenssiin, mutta suurin osa niin kuin muistaa paremmin ja tietää paremmin sen pelin kuin sen elokuva, mihin se perustuu. Ja se, että se perustuu niihin vanhoihin sarjakuviin, niin se on myös aika mielenkiintoista. Jaa, liekki on sammunut.
Mennään juttelemaan sitten Annille. Mitä tiedät? You're right, Ann. We can try to use the fire in the skull there. Skull where? Ja tuolla. Nyt mä vaan ammun sitä. Pro tip Anni. This island is really fantastic. Quiet dinner. Hei hei, pojat on elossa. Sniper rifle. Hayes, catch. Look behind you. Missä? Mä en näe. Ah, tossa. Oho! Jumppiskaar. Ah, se vaan jäi tähän bukamon. Mä luulin, että se jäi henki. Etkö mä pääse liikkumaan tästä? En pääse. Mikä mua estää? Muu kuin näkymätön seinä, mutta se niinku... Pelin maailmassa mä en kyllä enää mitään estää, miksi mä en voisi liikkua ton. Vaan epärealisesta. Ei voi tykätä. Mitä sä... 100 gamer-pistettä. Pyromaniac. 100 gamer-pistettä. Onks tää joku semmonen... Timorus, hei, sä oot varmaan kattomassa siellä. Onks tää joku semmonen... helppon 1000 gamer pointsin peli. Et sen saa vaan niinku tekemättäkään jostain mitään. Vai onko se 10 000 näissä isommissa peleissä? Onko se tuot Live Arcade-peleissä on vaan 1000 ja sitten se on 10 000 näissä tämmöisissä full retail-peleissä vai miten se meni? Onko se kaikista saman määrän pistetä, mutta Live Arcade-peleissä on vaan vähemmän niitä achievementteja kokonaisuudessa. Why isn't he landing? Osunko minä? En osu. Liian nopea. Gotta reload. Three magazines on backup. Toki, jos mä tosta vaan tuon kallon tuhoon, niin mä pystyn polttamaan ne tuolla kätevästi. Erinomaista. Vaikea saa vähän tulkita, että jääks nää henkiin vai ei. Ette vie minun Annia. Loppu vaan kurit, ikävä kyllä. No vittu, meni ohi. Hushus, mene pois. Mitenköhän tästä nyt selvitti? Ei oo ammuksia eikä mitään. Jääkö se henkiä sinne? Hyvä, kun toi ääni vaan jäi tuijottaa sitä kuolon kitumisia. Ikään kuin se olisi ollut jossain hypnoottisessa tanssissa. Oi jumalauta. Kuole, kiitos.
Ilmeisesti tässä pelissä saa vähän katsoa, niin kuin, että kuinka näitä ammuksia se käyttää. Joutuu olemaan strateginen. Ei sovi mulle tämmönen meininki. En osaa pelata videopelejä niin harkiten ja miettien. Vaan pelaan niitä. Hienosti vaan näytti katoavan. Ja kun ei tiedä, onkohan tässä Space kauheasti tämmösiä piilossa olevia alueita, missä on tyyliä ammuksia tai muita vastaavia. Pitäisikö mun niitä etsiä, jos mä haluan pärjätä Space paremmin vai ei? Toki noin muutamat paikat, missä mä oon vähän koittanut etsiä jotain. Oo. Oh. No. Muutama paikka, missä mä oon koettanut etsiä jotain sellaisia, niin on tullut vaan näkymintö seinä vastaan, niin mä voisin vähän kuvitella, että ei se ei ole se ratkaisu tässä. Hiö! No hitto. Kaikki hyvin siellä. Näytä sulla vaan sitä aivan moitteettomasti. Kyllä vaan mietittää. Tuolla. Okei. Mietitti vähän, että mitähän kautta sitten pysyisin saman tuhottua lisää, mutta tuo vähän se onnistuu. Mitä? Meni vielä ohi. En mä nyt näy huono voi olla tähtäykseltä, vaikka olenkin. No kiva, kiitti. Just olin heittämään, sit sä tuut ja viet kaikki kun... Kiitti vaan joo. Oisin kyllä pärjännyt itekin. Vittu. En leiki sunkaan, en. Koita päästä ite täältä saarelta pois. Ihan kesken. Mistähän tätä vielä löytäis noita... Tosta. Toi lentävä hyppä vähän kuumottaa mua, et... Mä koitan mukaan sitä niinku... Pystyy hoitelemaan ilman asetta. Kellaan, jos mä vaan juoksen tästä läpi, niin miten tapahtuu? Tule, en tule. Älä jää sin miettimään elämäsi valintoja, jotka johtivat tähän tilanteeseen. I can try and open it from the top. Be careful, Anne. Anna nyt tuu sua toiseen eteen. Aina sua saa oottaa. Mihin se meni? Jossain se ähisee, mutta mä en näe sitä. Me ei tuonne ylös. Jotain hyötyä hänestäkin siis. Hyppää, Anni, hyppää. Mikä ihmeen Super Mario se luulee olevansa? Super Mario. Onkohan reitti, jos mitä pitää mennä? Varmaan täältä mä pääsen ylös vielä. En pääsekään.
Se luulee olevansa Jack Black. Emmekö me kaikki joskus vähän luule olevamme Jack Black? Ainakin unelmoi olevamme. Oho, terve! Te vähän niinku huonoon aikaan nyt kyllä löysitte, mutta mä olin kylvyssä, että... Et saisinko mä vähän yksityisyyttä tässä? Aina käy näin, kun menee kylpy. Aina joku joutuu uhrattavaksi. Minkä suukoukseen mä nyt on tullut? Onko tää se juhannus? Hyvä rytmi esiin. Ah, siellä hän on. Hey Anne, how you doing? Mikäs tässä roikkuis? Niin tää perinteinen house is hanging. Tuleeko sieltä se? Tuleeko hän sieltä? Tuleeko Peter Jackson sieltä? Vähänkö tää leffa ja peli ja kaikki muu parempi, jos se olisi niinku pikemminkin ollut Peter Jackson, vaan iso Peter Jackson, joka tulee ja syö kaikki. DK! Donkey Kong! Kanna minut metsään, Aleksantu. Kenties? Hei vaan, mitä kuuluu? Siinä se nyt on. Peter Jackson itse. Monkey. If you know the words, then join in too. Mitä tunti piti pelata? Tunti piti pelata, että näkee sen pelin nimikkohahmon Peter Jackson. Ja vielä ei päästäisi pelaamaan sitä. Toki tässä oli se säätö tässä heti alussa, kun piti pistää peli uudelleen käyntiin ja kaikkea, että ehkä 45 minsa on. Gong gong. Carl. It took Anne. They were chanting the name DK. Donkey Kong. Jos ikinä tulee Donkey Kong elokuva, niin Jack Blackin pitää näytellä siinä. Se voi olla se Kong, jolla on hassu naama. Otin juoksunappia, mutta ei se juoksunappi, onkin kyykkynappi. Jackson oli reklamaat, että Kongilla ei ollut punaista krakaa. Jep. Jotain puuttu. Nää on nää redesignet aina tällaisia. Aina jää jotain täysin oleellista puuttumaan. Villelle vaan morjesta. Mitä kuuluu, mitä kuuluu? Minne vittu mä olin menossa? Tännekö? Joo, missä? Juu, kyllä. Siellä se apina on! Munkki! Tää on itse asiassa hienon näköinen kohta, kun tulee noin light rays tuolta. Kattokaa, no näistä tämmöistä ne koko ajan väittää, että tän takia tää uusi hieno konsolisukupolvi tarvitaan, että voi kunnolla ray tracingia olla, mutta kattokaa, tässä se on. 360-sellä, jos se pystyttiin saamaan aikaiseksi, niin kun, mihin hitto me tarvitaan nyt uusia konsolta? Miksi me kaikkia vaan pelata 360-sellä edelleenkin? Sille on edelleenkin parhaiten pyörivä versio Deadly Premonitionista, niin ei me tarvita yhtään mitään muuta. Kaikki muu on turhaa.
olisiko semmonen modi, että Kingolle ruskempi karsa punainen kraka. PC-versio tästä löytyy, niin ei muuta kuin kaivamaan se, koittakaa se PC toimimaan ja tekemään sitä. Minä en sitä tee, se on liian vaativaa mulle. Mä ilmeisesti navigoin jonnekin uuteen paikkaan tajuamattani. Hieno. Yllätys, jos semmoista ei oo ole. Mä pikemminkin yllätys, jos semmonen jo on, mut hei. Mä oon ollut väärässä. Diego on kädet väärän värisiä. Pilattu! Oho, Dino. Tuliko se sitä Turok nyt? Mä kyllä ehdotin sinne Discordiin, että joku pitää pelata Turokkia, mutta ei tarvikaan. Tää dinosaurusmetsästäjän tarinat on nähtävästi otettu tällä pelillä. Missä on toinen? Dinosaurus vai? Terve! Oho! Mutta tää dino kuumottaa hieman enemmän tällä hetkellä. Ootteko koskaan nähnyt, kun joku koittaa nyrkeillä tapella dinoa vasta? Nyt oot. Ja mä kuolin. Tässä pystyy kaikki peit. Kyllä, tää peli on kaikki pelit yhdessä. Nyt ruokan aamureni niin jaksaa vetää oman vuoron. Jes, erinomaista kuulla. Tällä vähän jäi viime tinkaan noi ruokailut tässä. Et kannattaa syödä hyvissä ajoin tosi kuin minä, koska mulla meni vähän sen viime tinkaan noi. Ai, sori. Anteeksi, Jack Black. Mä menin ruokaa tossa äsken. Niin kuin toi dinokin nähtävästi. Sinnehän lensi. Mut joo, jäi vähän viime tinkaan sen takia, koska kokeilin vielä peliäänet ja oman äänen kuntoon ennen striimiä ja huomasin, että aha, jostain syystä ääni retisee ja pätkii ihan hirveesti, niin ei muuta kuin kone vaan uudelleen käyntiin ja kokeilleen, että jos lähtis pelittämään, niin joo, se onneksi toimi se yksinkertainen kikka, mutta was kinda cutting it close. Niin sulla alkaa vasta 7, se on hyvä, se on hyvä. Niin seuraavaksi tulee toi, se on True Hyper Mario, joka pelaa sitä Little Nemoa siellä seuraavaksi. Tuntuu kyllä väärältä nähdä joku muu pelaamassa Little Nemoa kuin tämä meidän kalavamme, mutta on se hyvä, että joku muukin peliä joskus esittelee ja näyttää meille. Minne sä lensit? Tonne vai? Missä sä oot? Eikä mitä mun pitää tehdä? Sä oot toi ovi auki. Joo, mut mitenkä mä saan sen auki? Aivan, mun pitää tolla tehdä vissiin jotain. Näetkö sä ne kädet? Aivan järkyttävät kädet. Aamunkaalle vaan taas kanssa morjesta ja kiitoksia paljon raidista. Kerroinko sitä vitsiä katto? Niin no, ensimmäinen kerta kun kalvakin pääsee kattoo sitä peliä näin pitkän ajan jälkeen. Tuuksä auttaa? Not getting this open on my own. No, niin. Sinä Jack Black tulla sieltä vähän niinku auttamaan. Voisi ihan reilua. Täälläkö sä oot? Tuu auttaa. Ota nyt jollain tapaa olla hyödyksi meille. Ehkä mä suosittelin Mariolle sitä. Ei se haittaa yhtään mitään. Se on hyväkin, sitä peliä on hyvä suostella, se on erinomainen tapaus. Jotkut lähteet väittävät, että
minä, Digis, en voi läpäistä niitä nemoa, mutta nämä tämmöiset väittävät ovat uudestikin väärässä. Liioiteltuja, eivät pidä paikkansa. Tämä leffa kyllä pitäisi katsoa taas ihan nostalgian takia, tai ne Planet of the Apes. Meneekö näitä ihan vanhoja Planet of the Apesia vai näitä uusia? Mutta mä halusin kyllä katsoa se ihan alkuperäisen mustavalkoisen ensin, ja eikö se tämän Peter Jacksonkin leffa voisi katsoa? Vaikka tässä taitaa olla vähän semmoinen ongelma jo nykyään, että se CGI on jo vähän turhan vanhentunutta nykypäivän standardeille ja saatan tuntumaan kömpelömmältä. Se saa sen leffan tuntumaan kömpelömmältä kuin mitä se oikeastikaan on. Turku on kanssa kova, ainakin ne vanhat en perustanut sitä remake-versiosta. Niin, sitä rebootista, mikä tuli vuonna 2007. Ja alkuperäiset on klassisia hyviä pelejä. Varsinkin nykyään, kun on ne PC-versiot niistä saatavilla, niin nehän on oikein erinomaisia tapauksia pelata. N64, kun mä vähän oon testaillut, niin niistä huomaa, että ne on aikaisen N64-pelejä, mutta... Niistä tuli PC-versiot silloin aikoinaankin jo nyt, kun mä olen miettimään. Mutta siis nyt, kun ne on tosi hyvin saatavilla kaikilla muillakin konsolilla, niin... Nykyään entä viittiinko tosiaankin pelata. Iso apina. Mahtava Pepanderos. Olisipa milloinkin noin muhkeat muodot. Varmaan ne kaikki pitäisi katsoa. No joo, kieltämättä. Siinä on aika kiva pikku kavalkaari siinä kohtaa. Niitäkin on niin monta. Eniten noista Planet of the Apesista mä oon kattonut sitä Tim Burton-versioa, mikä oli vähän semmonen... En mä tiedä, vähän erikoinen. En oikein viitannut silleen. Ja sitten... Just King Kongista mä oon kattonut vähän matkaa sitä alkuperäistä. Ja tätä leffaa puoleen vain asti. Mikä helvettiläinen toi jo? Se on. Siinä on kyllä jo mörssäri. Tota mä oon aina muuten miettinyt, että kun joku hahmo tai joku näyttelijä on saman niminen kuin toinen roolihahmo kuin mitä ne itse on, niin tuntuuko sitä oudolta huutaa omaa nimeänsä tolla tapaa? Tässäkin toi huutaa vaan Jackia, vaikka voisi kuvitella Jack Black koko ajan miettii, but I'm Jack! Who's the fake Jack here? Tarvitset vain hyvät unet ja siinä kaikki. Missä todellisuudesta aineisto? Kyllä ne on olemassa. Kaikkien katsojien mielessä. Likatoi Jackin huuto. Siihen on helppo eläyty. Jack huutaa Jackia itseänsä. Eikä mä en saa tätä auki itsekseni. Se on vähän huono homma. Tarttisin ton Blackjackin auttamaan. Varmaan ovat ammattilaisia tajuvat, onko todellisuus on ehkä ei kannata hakea tähän tilanteeseen, koska kumminkin ei vitsi linkkailla juttuja tänne ihan mielivaltaisesti, ellei tietenkin se ole luvallista, että saa linkata todellisuusaineistoa, että kyllä minä olen päässyt itse mun joskus läpi. Mutta asianomaiset osaavat myös etsiä tämän asian, jos sen haluat löytää. Mutta joo, kyllähän se pystyy tiedostamaan, kun ovat ammattilaisia, mutta voisi vähän tuntua hölmöltä. Ja just tällä tapaa, kun mä tätä peliä pelaan, ja mä näen hänet aina vain Jack Blackinä, enkä minä muuna. Tai jos mä pystyn näkemään hänet jossain roolissa, muussa roolissa kuin Jack Blackinä, niin se on yleensä jossain semmoisessa elokuvassa, missä hän jotenkin sopii ehkä paremmin tähän leffaan. En mä sano, että se ei sopisi kovinkaan hyvin, mutta se on kuitenkin hyvin koominen se hänen roolinsa, mitä hän esittää itsensä Carlina. Niin tiesin nimen vaan, kun sä äsken mainitti se.
niin on mun helpompi kuvitella se ihan sinä omana roolinansa tai omana hahmonansa vaikka Be Kind Rewindissa. Siinä Jack Black on tosi viihdyttävä ja Margot at the Weddingissäkin se on tosi hyvä. Ja no, Tenacious D:ssä, no, siinä se on enemmän vaan Jack Black, mutta se on vähän niinku se ideakin siinä oikeastaan. Young Jables. Joku tossa häiritti. Mä ymmärrän miksi tää on tehty tää, että sun pelaajahahmo alkaa raskasti hengittämään vähän väliä, mutta se jotenkin häiritti mua enemmän kuin mitään muuta. Missäs täällä ois? Tuolla on. Ehdinkö vielä ottaa se? Niin kuolen. Eiku osuhan siihen, osu siihen, hyvä. Mä en ole ihan varma, että osuiko siihen vai ei, kun... Parista osumasta kuolee tää sun hahmo, ja aina kun sä oot yhdenkään osuman, niin ruutu menee aivan sekaisin. Mikä no, realismia, sitähän tää peli koittaa vähän hakea. Realismia hakeva peli, missä sä jahtaat isoa jättiläisapinaa saarella, mikä on täynnä dinosauruksia, että mitä kaikkia outoja demonisia olentoja. On huono kuntoni hönki. Mutta kun minä haluaisin voimafantasiaa videopeleistä, enkä pelata samaisella hahmolla kuin minä itsekin. Jos mä haluan kuulla semmoista raskasta hönkimistä, niin mä menen itse ulos liikkumaan. En mä haluu itse joutua kuuntelemaan semmoista videopelissä, missä mä haluaisin tuntea olevani teräsmies. En halua kuolla videopeleissä, koska kuolen oikeassa elämässä. Tänne sano. Noin. Olikos täällä vielä jossain noita keihäitä? No kun meikään sattui, niin myös kuulen laulua päässä, niin ettekö te? Hyvin usein. Se ei ole kyllä toi laulu, se on toinen laulu. Joo. Tommoinen hyvin tarkka nuoralla kävely ensimmäisestä persoonasta ei oo mitään mun parhainta puuhaa. Okei, nyt ne kuoli ykkösestä, koska mä varmaan osuin johonkin tiettyyn kohtaan. Ei sillä ole vähän väliä mihin mä heitän ja miten mä heitän, okei. Makeempi silleen määritän tiettyjä paikkoja, kun mä en ole laittanut sitä tähtäintä käyttöön tässä, mutta ehkä se olisi hyvä laittaa. Oho! Tää pikku kepillä nyt voisin vähän hätyttää vihollisen, se olisi ihan kiva. Täällä on kyllä niin järkyttävän paljon vihollisia, hyvänen aika. Ei mun pitänyt sua heittää, mun piti heittää tota laatikkoa ja siellä on se kolu aseita. Yes, nyt. Yes, saatiin haulikko, erinomaista. Missä täällä on vihollisia? Tulkaa tänne. Nyt olen valmis teihin. Huh. Heti kun saa haulikon, niin helpottaa elämä huomattavasti. Hanki sinäkin sellainen jo tänään.
No voi jumalauta. Kukahan kaukaa tää pitää nyt aloittaa sitä uudelleen? Tästä, oi jukupuku. Mitäs tulit tielle, säätänä? Tippu. Jos minä haluaisin tippua pelaa, en pelaisi videopelejä, vaan menisin oikeassa elämässä ainakin tippumaan. Tää on hyvä, tällä voi aina valittaa joka ikisestä asiasta nykyään peleissä. Ai ton, okei, siis mitä ihmettä. Pitäisikö mulla on nopeampi? No miten se on mahdollista, mä en pysty liikkumaan tässä yhtään tän nopeammin. Mutta tolla voi aina valittaa jokaista pelistä sitä paitsi, jos mä haluaisin jotain, mitä mä en halua tällä hetkellä pelissä kokea, niin mä tekisin sen oikeassa elämässä. Saa käyttää itekin. Ihan vapaasti saa ottaa tän käyttöön. Se on vähän sama, kun mä käytän tää niinku nykypäivän joka ikisessä tilanteessa. Tossa mysteerimaratonissa Leijona Ervastilta kuultua käytännössä GG-kommenttia. Tää on semmonen lause, mikä on jäänyt elämään omaa elämäänsä mulle. Kauheeta mölyä tulee kyllä, kun tekee kuolema. Onko tämmönen sun hullulle määrä? No kuulet ääniä päässä ja toiset sen vain tekemistä. Mitä ennen sanoit sonenkin aikana? Niin jos oli vaan hiljainen stream. Ja oikein dinosauruksen ruumiita. Paleontologisten märkeä päivä on. Kauhee möly kyllä tuli nyt tähän peliin. Mitähän ihmettä varten? Onko tämä äänibugi vai tartuksellinen taiteellinen määritelmä? Ja visio. Tää vaan tuntuu enemmän joltain bugilta kuin miltään muuta, mutta ehkä tää kohta rauhoittuu. Two magazines on backup. Tää kyllä kuulostaa jotain bugilta nyt tällä hetkellä enemmän. Kaikki äänet vaan voimistu aivan järkyttävästi. Okei. Okay. Ei video, vaan audio. Tää mastervolume vähäks aikaa hiljaisemmalle. Vieläkin järkyttävän kovalla. Mä en hyväksy näitä muutoksia. Ehkä tämä on vähän parempi, onko? Huomaanko kukaan eroa? Jotain tässä nimittäin tapahtui näissä äänissä, aivan selvästi. Mistä master-äänen ihan pienelle ja nyt te kokeillaan uudelleen, niin onko se vieläkin yhtä kovalla? Kävi lisäämässä ääntä salaa. Kehtu! Kuin sä kehtaat? Joo, jotain tuonne äänelle kyllä tapahtui, koska toi oli ihan hirveen kovalla toi huuto. Wow, hyvänä aika. Mikä näitä ääniä vaivaa? Ai saatana! Nyt! Tämähän on muuttu kauhupeliksi, saatana! Tää on kuin Anopi suihkussa. Mitä helvettiä? Siis tää kuulostaa semmoista musiikilta, mitä mä kuuntelen vapaa-ajalla. Niin jotain niinku Another Tongue'sia tai vastaavaa. Tää kunnon noise-musaa, mutta tää ei taida ihan olla näin niinku tää tarkoitettu ääniraita tälle pelille. Kokeillaanpas huvikseen yhtä juttua. Otan quit. Eko helvetti, jep. Wow, toi oli uskomaton koettelemus. New bonus is available in extras menu. Oi juku. Tätä olen aina halunnut. Laitapas master volume takaisin sinne, missä se oli aiemmin. Skriskrack. Hyvin tommoista niinku noise-musiikkia parhaimmillaan. Mut ei tainu olla ihan niinku se tarkoitettu. It's not working as intended.
Ui, kattokaa miten kivasti nää on nää chapterikin laitettu. Tämmösinä oikee filmiraitoina. King Kong the Horror Edition, no selvästikin. Moro vaan Jokivillekin. Se on hyvä, että kärsitään yhdessä. Näinpä siis, se on tärkeintä. Mut miettikää siis, mulla tää on kotiteatteri täällä kämpässä. Ja miettikää, jos toi olisi sama tapahtunut mulle täällä niinku himassa. Mitähän naapurit olisi tykännyt tosta kauheasta melusta, mikä tulee kaiuttimista? Ja mitähän nämä kaiuttimetkin olisi tykännyt? Olisi voinut olla päällä semmosia äänialoja, että olisi mennyt ihan paskaksi. Että onneksi se oli tällä tapaa. Onneksi pystymme jakamaan tämän hetken. Vieläkin hirveä huutos! Jumalauti! Ei saatana, miksi? Miten tää nyt sekoilee? Kokeillaanpas, se saattaa ottaa tallennus tässä se ongelma. Eli jos mä otan yhden aiemman chapterin huvikseni, niin katsotaan mitä tapahtuu. Tällä menolla me ei kyllä millään tuollaista apinaa näkemään, se on ikävä kyllä. Tosiasia, että apinaa pelaaminen jää näkemättä, mutta sille ei voi mitään. No, mutta jos vaan taas se alkaa ja laittaa korotuupat. Taas se kuuntelee siellä jotain musiikkia. Tämä maratoni on kirottu aivan selvästi. No hyvä, testattiin monien muiden kaiuttimista. Niin, ei häiritty vaan mun naapurita, vaan häiritti myös teidän naapureita. Onko tämä mun ekosekoilulle, mutta tämä on pahamman sellaisuus. Vieläkin tää ääni sekoilee tältä tapaa. Mä rikon tän pelin aivan täysin. Mitä ihmettä? Mä oon aina halunnut tehdä noismusiikkia, mut mä en ajatellut tekeväni sitä tällä tapaa. Voi olla, kun peli pitää jo rebuuta. Lumet kakkoja menoks! Vittu fuck ass saatana sen jälkeen, sit lähti. Ehkä minä jo yritän sitä, että mennään tänne Xboxin valikkoon. Ollaan täällä vähän aikaa silleen niinku kaikki on hyvin. Ah, täältä kuulostaa rauha ja hiljaisuus. Varsinkin kun mä puhun, niin täältä kuulostaa hiljaisuus. Ja tämä on minun... Tämä on minun tämä. Mikä tää nyt olikaan? Muistan nää. Mii, mut ei ihan mii. Mitä nää oli nää avatarit näillä? Mikkisoftalla. Suomi tekstiin kosto. Selvästi. Arvoin, kun tää ei oo se alkuperäinen vanha kunnon 360 valikko. Sitä mä pidin enemmän. Okei, Ubisoftin logo ei pistä IR-reippejä käynti. Se on hyvä, että meillähän on muitakin Universalin elokuviin perustuvia pelejä tulossa tässä. Toi Dung on Scott Pilgrim vs. The World, The Video Gamekin on Universalin tekemään leffaa perustuu. Eikä tää Wingnut Films. Niin hyvä logo, niin hyvä nimi. Sitä kohta avantamme loppuu jonkun ajan jälkeen. No mut ei selvästi, kun palasin niinku aiempaan chapteriin, missä ääni ei ollut tommonen. Niin ei, siis koko pelille tapahtuu jotain ja mä en tiedä mitä. Roar. No ainakin tämä on ollut tapahtumarikas ja oikein seikkailullinen tämä kyseinen striimi. Apinointia kerraksen. Uskallanko mennä tähän samaan kohtaan kuin viimeksi oltiin? Kokeilla. Kautta mitä tapahtuu. Nyt peittekää jo valmiiksi ne korvanne. Tässä voi käydä huonosti. Jos tää nyt taas nimittäin tekee sen, niin sitten mulla on pakko varmaan vaihtaa peli. Tai no okei, ei vielä, sen jälkeen mä otan koko pelin uudelleen eri tallennuksella. Jos silti tekee sen, niin sitten on pakko vaihtaa peliä.
koska emme todellakaan halua teitä asettaa yhtään enempää kidutuksen alle kuin mitä jo valmiiksi mun striimistä te joudutte kärsimään. Okei, joo, nyt se toimii normaalisti. Se vaati koko pelin rebootamisen. Onkohan toi joku yleinen bugi vai? Ei. Että tältä tämän pitäisi kuulostaa. Teidän korvienne ei pitäisi joutua kauhean kärsimyksen alle. Hyvänä aika. Onko kellään muulla, kun tätä peliä on pelannut, on ikinä käynyt noin? Onko käynyt? Jos se ei oo, niin tää on taas näitä tämmösiä tapauksia, että jos ei olisi ollut striimi päällä ja ei olisi nauhoite tallella, niin ei kukaan usko, että tällaista on tapahtunutkaan. Tää on taas tämmösiä hienoja juttuja, mitä me striimaamissaan saadaan aikaiseksi. Mut nyt pitäis keksiä, mitä hittoa mä teen tässä, kun aiemmin mä oon tipunut. Mä lähden tästä. Tonne mä en voi mennä. Tästä on ainoa kohta, mihin mä voin mennä eteenpäin, on tää. Onks tässä jotain hyppynappia? Olisin 60 vuotta sitten tätä vähän huonosti muistaa, että olisi noin käynyt. Eikös pleinon rikkominen ole kivaa? Sehän se hauskin juttu. Ei leffoja voi rikkoa. Ainakaan samalla tavalla. Pelejä voi. Bugisoft. Ja mihin mä menin tästä, on se kysymys vaan. Mihin minä menen tästä? Olisiko täällä joku... Tuli mieleen yksi asia, ottakas. Jos mä koitan tästä tähdätä vaikka... näihin systeemeihin täällä, niin tulisiko on sitten jotain jotenkin paremmin. Ei, okei, mä en pysy saamaan itselleni mitään lisää. Joo, mitään lisää reittejä mä en voi itselleni saada ampumalla. Peit on tehty rikottaviksi. Terveisin jokainen devaaja. Jos Jokimbo on vielä paikalla, niin kerroppas näin pelien devaamisessa mukana olevan tyyppi näitä allekirjoitettu. Arvoinko voi ottaa prediction sille, että pääsikö itse Nemon läpi? Kyllä se menee läpi, jos mä oon päässyt sen läpi, niin kyllä säkin pääset sen läpi. Se nimittäin ei kuin mikään pitkä peli ole, kun tietää mitä tekee. Varmasti se hyvin sujuu. Minulla on luotto on kova sinua kohta. Enemmän ohjaamia kuin pelejä. Ohjaamissa on toki se huono puoli, että niitä ei pysty korjaamaan. Pelin rikki meneminen on vähän semmoinen väliaikainen juttu, ellei se peli mene koko ajan niinku... fyysisesti rikki ja sitä ei pysty enää millään tavalla pelaamaan. Mitähän ihmettä tässä nyt pitää sitten tehdä, kun ei viittes taas tässä samaa virrettä kuin aiemmin. Eli jos mä menen tästä niin kuin näin, niin ottakaa mä tipun tästä. Tuossa olisi tommonen joku... vai venas? Onks toi tommonen platform, minkä päällä mulla on liikkuu? Aa, joo, katohan vaan! Jotenkin mä en yhtään näkännyt, että täällä on niin ohkaisen näköinen, että mä en tajunnut, että toi on se platformi, mitä pitkin voi kans liikkua. No, mut oma muka. Olin vain tyhmä. Kertokaa jotain uutta. Mitä ette jo tiedä? Come get some. Tuleeko nyt boss fight? Kolme luotia vaan. On mennyt seuraavalle tasolle ja rikon pelien lisäksi myös itse palvelukassu ja ostu sellaisen kerran softlockkaa kaupassa. Se on jo aika nice. Kyllä mä ainakin itsekin vähän kuumottelin, että milloinkohan tämmönen menee rikkumasta käytän, mutta ei vielä ole mennyt. Mut nyt joka kerta mä tuun kyllä epäilemään sitä, että se menee rikki, kun tommosen heit on tapahtunut.
On valmiina jo terottamaan veitsiä lataamaan aset, saattaa pettymys on kova. Älä huoli. Siis se on se sitten, että vaikka sä niinku et pääsisikään sitä läpi, niin ei se mitään. Siis mä olin 7 vuotta pilkan kohtana sitä, että mä en päässyt 6 tunnissa etenemään läpi. 7 vuoden jälkeen mä sitä tulin ja pelasin sen uudelleen, tai pelasin sitä uudelleen striimissä ja pääsin läpi, niin... Muistissa, sä et ikinä voi olla niin naurattava tyyppi kuin minä tässä asiassa. Ja saman pelin kohdalla vielä. Muistakaa, että aina se, että koskaan olen niin naurettavia kuin Digis. Minkä takia sä kiersit tuolla tapaa niin kuin ton alatason kautta? Blackjack, voiks kertoa mulle tän asian? Ai myykkäkoulua pidät painua, hyvä on. Sanoisin, että kyllä minäkin osaan tällaista peliä leikkiä, mutta kun olisi valetta. Harmi, kun ne kaksi haulikkoa tuli tai haulikon haulia tuli käytetty ihan hukkaan, koska en omaa typeryyttäni osannut nähdä, minne kuluu mennä seuraavaksi. No se mitään ollut äskenkin aika hyödyllisiä. Sofukka itse kaupassa on, that's next level shit. Sitten kun me kaikki eletään virtuaalitodellisuudessa, niin me päästään Sofukkaan itsemme oikeassa elämässä. Mitä odotellis? Olis ne sillä se liitty teema, mutta en muista enää ole, kun päässyt sitä läpi. Ei se siis mikään vaikea peli on niinku ne standardilla, vaatii vaan siis vähän tätä. Jonkin verran vaatii vaan sitä, että niinku... No okei, pääsessä se vaatii sitä, että sä opettajat sen vikan kentän ulkoa. Koska vikassa kentässä onko ne 4 kenttää yhteensä, jos se tulee game over siinä kohtaa, niin se joutuu ottaa koko sen 4 kentän rykemän alusta siinä kohtaa. Että se on vähän semmoinen niinku, se on 4 kenttää, mutta ne koostuu, tai niinku jaettu semmoiseen, ne koostuu, ne on osa samaa kenttää, vaikka niinku siinä on 4 erillistä kenttää täysin, ja ne on pelin vaikeimmat osuudet. Mut kun ne haltsaan, se on kyllä oikein mukava ja helppokin peli pelata läpi nää niinku NES-standardeilla. Itse puolukossa jummin, kun jätin lahjakortin, missä ei ollut tarpeeksi rahaa maksaa tuota ja sen jälkeen maksin erotuksen kortilla. Does not compute. Aivan liian monimutkaista. Tästä Matrix onkin totta. Wow. Miettikää, jos Keanu Reeves olisi oikeasti olemassa, se olisi totta. Mihin sä heitit muuten sen keihän? Minä nimittäin tarvitsen sitä. Ja heitit sen pöpelikköön, no sepä kiva. Otan tästä sitten jonkun kuolleen otuksen luu. Tarpeeksi hyvä. Kun sulla on päästä se pätkii sellaisia pukumiehet turpaa lentelee ympärinsä. Oissa siinä omat voimafantasiansa kyllä. Sonic Generations piti Eggman ottaa kiinni. Peli päätti, että minä olen edellä ja meni vähän koomiksi tilanne. Pääsin näkymättömästä esteestä läpi. Niin, siis oliko se semmoinen sequence break periaatteessa, minkä sä teet? Ui, Persona 5 Strikers on kädessä, niin hype todellakin. Mahtavaa kuulottiin muodos. Perjantai pelastettu. Toi siistiä kyllä. Aika monet muutkin on päässyt sitä muistaakseni jo pelaamaan. Jätyks tää taas? Yes, tää peli jäätä taas! Ja vielä hardlockas konsolin, viimeisen 1.5 tunnin aikana. Ai että. Kuismois kerta. No tää on... Hardlockille tää on niinku toinen kerta, mutta... Ylipäin sitä peli joutuu käynnistämään uudelleen, niin... Jollain tavalla niin 3. kerta. Oh man. Ei muuta kuin pistetään pohdintanaamat vaan ruudulle ja säädetään vähän se lisää ja kautta osasta vielä toimimaan. Menee pieni hetki.
En ollut aiemmin pelannut sen tätä versioa läpi. Että tossa alkua vähän testailin ja katsoin, että no, näyttäisi toimiva. Ja menin vaan sokealla optimismilla. Ei olisi ilmeisesti pitänyt. Mutta kokeillaanpa taas sulle. Tää menee niin hyvin. No tässä säätämisen aikana vähän rafatella. Se kuulostaa hyvältä. Kuulostaa tänne Peso Vista Rakessia ja pelasi ihan huono peli. Harmittaa, että on meitä ajoissa. Aistin tästä jonkinlaisia ristiriitaisia viestejä. Joo, ei voi konsoliversion kanssa selvästi luottaa. Mä en toki tiedä, kun mä oon tän käytettynä, että onks tää sitten vaan niin naarmunen tää mun kopio. Et, paha sanoa. Jos Trackers ei vissiin suoraan on musopeli, se on siis samat kehittäjiltä kyllä. Kun on musopeli, koe Tecmolta, mutta se on niin kuin vähän semmoinen oma juttunsa. Harvemmin yksi toimii paremmin kuin toinen tästä poikkeuksena on Orange Box PS3, jossa muun tekee EA. Joo, siis mä veikkaan, että tässä on kyse ihan vaan tästä mun kopiosta, eikä tästä versiosta itsessään. Tai mistä mä tein, voi ottaa tässä versiossa jotain vialla, ja voi jumpe se... Se on varmaan tallennus jonkun checkpointin kohdalle kumminkin täällä. Eiköhän voisi luulla ainakin. Oho. Aiemmin muuten ei tullut näitä tämmösiä kuvia tämän latausruudun aikana. Vaan musta ruutu ja noi tekstit, elikkä... Nekään ei ihan toiminut sitten niin kuin olisi pitänyt. Hyvä, hyvä. Täältä asti. Voi kun kiva. Onko se pelin rikkomista tässä kohtaa, jos peli vaan on rikki? Tai tämä kopio, mitä mä pelaan, on rikki. Pidetään siihen vaihelmin mahdollisuuden on silti. Okei. Okay. Että tämä on tämmönen easy mode, mut kuitenkin. Liikinen versio äkkiä alaukseen. Joo, ihan kohta. Ei tää vielä tää puolen tunnin aikana. Oi tässä. No, eipä siinä. Mulla oli aikeessa, kun tää jossain kohtaa striimata omalla kanavalla sitten loppuun, niin... Ainakin nyt tietää sit sen, että jos sille päälle mä alan, niin järkkään, teen tälle versiolle joko jotain, että se toimii, tai sitten mä järjestän digitaalisen version. Että tietää sitten olla tarkempi sen kanssa. Jotenkin sitä haastee, että sen pelaa läpi. Nää on nää modernit pelit liian helppoja. Pitää hankkia vähän rikkinäisiä kopioita, mitkä tekee läpäisemistä haastavaa ja vaikeeta, niin saa jotain mieltä tähänkin touhuun taas. Onks se Donkey Kong Live Action peli? On, siinä se apina itessään on. Dirt the Monkey. No ota sitä kuvaa sitten. Kuvaa tulee! Let's go find Kong! Niin tää hahmo on, tää Jack Blackin hahmo on taas antaa nimeksi sen King Kong. Eiköhän tää tekee taas tän turhan kierroksen tätä kautta.
Sä ois tullut mennä vaan suoraankin, hei Jack. Black. Carl. Carl Black Jack. Jack Black Carl. Carl. Tupla-osuma, se oli aika nice. Missäs kohtaa sitten tää tuli kans latausulta? Tuliko se ihan kohtapuoli? Miten pitää olla, että mä tallennan nytten vielä. Nopeesti. Ettei tarvitse kumminkaan ihan tätä koko matkaa mennä takaisin, jos tää taas kaatuu, kun... Tuntuis vähän hölmöltä näin lyhyen ajan takia. Vaihtaa pelejä, kun... Mä en tiedä, onks mulla mitään digitaalista peliä, mikä olisi lisenssipeli. Niin tapellaan tän kanssa nyt vielä, kun voida. Sen verran, mitä voida. No vittu. Sinne men. En näe yhtään, missä täällä olisi keiheitä, niin vähän hankala. Hankala tehdä yhtään mitään. Heitikö sä muuten äsken tohon? Joo, heit. Kiitoksia. Huonosti heitit, mutta ei se mua haittaa. Mä pystyn kumminkin heittää itse paremmin. Hey, give me a chance to get him on film. Kauhee vihane. Voi harmittaako nytte? En sä nyt kuvattu mun dinoja. Mikähän tämä elokuvan tarina on sitten... Mikähän tämä elokuvan tarina on sitten julkaisussa? Ehkä sen tarinaan kuuluu nää pukitkin. Tehän kun se olkaa erinomaista. Taas uudelleen tallennus. Tai kun pelas vanhaa PC-peli. Pesvitossa on aika siistiä ennakko. Ei vähän. Aina kun joku kirjoittaa ton Persona 5 Strikersin lyhenteen, niin mä oon ollut sen PS5-osana. Persona 5 Strikers on hieno... Ennakkotilaus Day One Bonus. Digitaalinen artbook pyhäntä siis video visin pelin koko herkkyinen soundtrack 46 kappaletta. Se on tosi jees. Vaikka ne onkin digitaalisia, niin onhan toi silti siistiä. Ai niin, tää Jack oli käsikirjoittaja tässä leppan vuonessa, aivan. Eikä niinku meni kuvaan leffaa ilman käsikirjoitusta varsinaisesti. Tää oli hyvä suunnitelma. Kato leffa ja siinä ei kuulu kirjoittu ensin, siellä oli huuto ja kohtauksen, niin on ihan huono. Pitääks mun tehdä semmonen digis cut siitä, missä niinku mä editon siellä niitä kirjoittuja huutoja mukaan. Nyt taas tallennus, ihan niinku näin niinku ihan varmuuden vuoksi, ihan varmuuden vuoksi. Joku täällä, tästä tulee sillä tausulta. Nyt kaikki ne sormet ristiin ja toivotaan, että nyt tää ei kaatus. Tule hyvä peli, älä kaadu. Koodiapinat vääntää tätä peliä kasaan koko ajan, niin sen takia tässä vähän kestää. Tää puki sen ääntehostan siihen editointiin. Niin no joo, itse asiassa sekin on aika hyvä. Samaan kohtaan kautaas. Perkele. Tähänkö päättyy meidän apinatarinat? Mä muistan, että tähän samaan kuvaan se kaatui viimeksi. Ja se on mielenkiintoista, että tää on niinku hardlock. Että se niinku tota koko... Koko tota tän... Konsolin kaataa samalla, niin se on mielenkiintoisinta. Oi perkeleen perkele. Mitä me voimme tehdä tässä tilanteessa? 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 Skipaan tuo kohta. Ei pysty skippaamaan. Sitä ei pysty skippaamaan. Peli jää kesken tähän kokonaan siinä kohtaa.
Niin mitähän myö teemme nytten? Syödä banaania? Yksi vastattu. Onko sama, missä voi hypätä johonkin myöhempään kohtaan? Ei, kun mä en oo pelannut peliä aiemmin, niin ei oo. Ei oo mitään semmosia. Kota asentaa, selvii silleen kauan. No, kokeillaan sitä huvikseen. Hetki pieni. Mä alan asentaa tätä peliä. Tai jos tätä pystyy edes asentaa. Kautaan. Nauttikaa apinasta ja musiikista sen aikaa. Kuitenkin silti rikki. Älä nyt manas siinä. Sitä asentamista. Mitenkä se toteutetaan? Tosta voi asentaa. Okei, nyt se asentaa. Hyvä. Hävettävää, mutta kattokaa tätä. Pelin nimi tässä lukee, että se on vaan King Kong. Ei ole pelin nimi King Kong, se on Peter Jackson's King Kong, the official game of the movie. On nyt aivan väärin tämä juttu laitettu. Hävettää teidän puolesta oikein. Hävettää. Joo, tervetuloa seuraamaan viimeisen noin vartin ajaksi tätä pelin asennusta. Ehkä mun olisi pitänyt tehdä tää jo aiemmin. Että saan syyttää vain itseään. Mä pyydän tosi paljon anteeksi. Anteeksi tästä. Yritetään näitä aikaa. Tässä mä menee joku määrätön aika, että Tää on tätä. Ehkä olisi parempi tehdä sitä suoraan vaan sillä tapaa, että True Hyper Mario, ootko siellä? Pistää musiikki pois. Että, jos True Hyper Mario on siellä ja se ei olisi liikaa pyydetty, niin pystytkö sä aloittamaan sun oman vuoron jo aiemmin, koska ikävä kyllä tää mun peli tössää tähän. Ja vaikka tämän mä nyt asentaisin, niin mä en ehdi kuin ehkä 5 minuuttia tätä pelaamaan. Ja se on jo vähän niin kuin yhden tyhjän kanssa melkein. Niin. Vaikka ikävää, että joudunkin oman vuoroni päättämään tälleen liian aikaisin, niin tosi varmasti katsojillekin ja maratonin sujuvuuden kannalta paljon mukavampaa. Ja sulla olisi enemmän aikaa päästä se peli sen läpi. Niin onnistuisiko mitenkään? Saako True Hyper Mario on jotenkin yhteyttä? Korruptoiko kovaa levyä? Se vasta oiskin. Voi joku puku. Todellakin munkin mielestä harmittia kesken. Tai siis olisahan tää muutenkin jäänyt kesken, että mä en tätä peliä olisi millään päässyt läpi tässä ajassa, mutta tämä on tämmöinen ehkä ikävän antiklimaattinen tapa päättää tämä kyseinen striimi. Milloin tässä vaiheessa kuin puoli tuntia sitten jumi? Niin, kyllä. Pitää sensä paikkaansa. Vaikka jos puoli tuntia sitten olisi tullut jumi, niin olisi voinut vielä vaihtaa peliä ja näyttää teille jotain muuta sisältöä kuin vain tätä, että tämä asentaa. Siis kerro sitten, kun testaat, että jumiiko vielä. Joo, mä testaan kyllä ehdottomasti. Mä siis oikeastaan testaan heti tämän oman vuoron jälkeen, että on asentanut, niin tuun testaa sitä saman tien kerran tuolla chatissa. Niin kyllä loistavaa viivettä siis. Oliko tuo freudilainen lipsaus, minkä minä huomasin tuossa juuri? Ei, mutta kiva kuulla, että oli loistavaa viivettä. Siis sehän on tärkeintä, että tähän tultiin viihdyttämään. Että siis se on hieno kuulla, että saitte iloa tästä irti. Mutta joo, hyvä. Hyper Mario on siellä valmiina, niin jos vaan mitenkään ei ole ongelmaksi ylläpitäjälle ja Hyper Mariolle, että can't read this disc, it may be scratched or dirty. Clean the disc with a soft cloth and try again. Aha!
tämähän niinku tiivistyy entisestään. Tää niinku the plot thickens. Plot thickens. Että ehkä tämän takia se ei pystyisi asentamaan tätä peliä, kun se on niin saatanan naarmune. Joo. Pitää jotain. Pitää tehdä sille jotain. Tää pitää viedä superille putsattavaksi tää kyseinen vekoli. Tai kyseisinkin, että onko levy toimiva. Ostin tämän toimivan, että käyttynä toki, mutta toimivan. En mä toki tiedä, mä en onko peliä ollut pelannut läpi, niin eihän mä voinut sanoa sen tarkemmin, että onko tämä toimiva vai ei. Että tää on vaan tässä tämmönen. Vähän tämmönen juttu. Otin vastaus vielä, eikä jäänyt cliffhanger, mikä on ongelma. No siis pelin levyssä siis ilmiselvästi. Ilmiselvästi. Pitää tosiaan tehdä sit sillä tapaa, että kuten tämän levyn saa, niin tämän tapaa toimimaan. Jossain kohtaa, niin ehkä mä pääsen striimaamaan omalla kanavalla kenties joskus. Mutta ei siinä. Mäkin tosi paljon tätä kaikkea seurasta. Tää oli mielenkiintoinen striimi. Toivottavasti se oli teillekin mielenkiintoinen. Ei muuta kuin pitäisikään oikein mukava lisenssipeli maratoni. Annetaan True Hyper Marille estraadi. Ja mun kanavalla te näette mut torstaisin pelaamassa Tony Hawkeja. Mä tuun varmaan seuraavan ikuisuuden pelaamaan Tony Hawk Ridea. Tulkaa katsomaan mun jalkoja. Ja se pääfokus siinä on. Ei siinä. Kiitoksia paljon seurasta. Hyvää maratonia. Näkyylän taas. Ja. Pitäkää hauskaa vaan kaikki. Ensi kertaan se on moro.